Moi. Mutta sit sieltä Amandasta ja mulla on. Kaikki joutui lähteä sieltä pois. Poliisi sai etsintäluvan. Ja sieltä löytyi veritahra. Mitä? Se ei välttämättä ole Matin verta. No mut entä jos se on? Me lähdetään maasta. Anteeksi, mitä? Mä en ole menossa vankilaa. No joo, mutta tossa ei ole mitään järkeä. Eihän sulla ole sellaisia rahoja. Äiti sai hommattua meille käteistä. Anteeksi, kauan sä oot suunnitellut tätä? No olihan meillä nyt pakko olla joku varasuunnitelma. Okei. Ja mitä? Nyt sä tulit jättää mut tänne. En. Mä tulin kysyä, että lähtisit sä mukaan. Me ei vielä tiedetä, minne me mennään tai miten pitkäksi aikaa. Meidän on pakko häipyä täältä. Mietitään tätä nyt ihan rauhassa. Mitä ne poliisit edes tietää? No ne löysi sen veritahran sviitistä. Ja Matti näkyy valvontakamerakuvissa Amanda lähistöllä. Jumalauta. Tajuut sä nyt? Ne äidin hommaamat rahat riittää kyllä 4 pakomatkaan. Ei niiden tarvi riittää kuin 3. Miten niin? Mä en ole lähdössä yhtään mihinkään.